Lätkässä fysioterapiaa. Medirex. Hermeksen matkassa mukana. Medirex huolehtii pelaajien testauksesta ja kuntoutuksesta. Medirex. Hermes on taas saanut peliä. Jos IPK aloitti kovaa, niin nyt sitten Hermes on kääntänyt kyllä painopisteen tuonne IPK-alueelle. Ahola pikku neppi, onpa kaunis maali. Ahola neppaa siihen Laaksolle ja Laakso huitasee kuin ilmasta kiekon sisään. Toi on todella upea maali, vai näinkö nyt sen ihan väärin? Miten se syttyy, en tiedä, mutta toisessa ottelussa putkeen Tommi Laakso käy hakemassa itselleen vähän astetta suurempaa lahjakorttia ottelun avausmaalin tekijänä. Ja katsotaanpa hidastuksi tosta noin, pikkunen, se ohjaa sen ilman. Onpa kaunis maali. Ahola laittaa lättyä ja siitä Laakso sen ohjaa sisälle. Todella upea maali. Ja näin, Hermes sitten tässä ottelussa 1-0 johtoon ja Aholla sitten Universumin suuri lahjakortti tästä hyväksi. Kattokaa tätä pikku lättyä tässä. Siitä ohjaus. On toi tosi kaunis maali. Oliko siinä muillekin pisteitä jaossa? Koskenkorva käy siellä ihan vedenpään kautta pompauttamassa kiekkoa. Sitten Hermes hyökkäykseen. Vaisnishan laukaus sinne päätyy. Laaksossa hakee Rautiainen. Seuraavaksi kiekko on Laaksolla. Laakso katselee Raus. Oi, mikä syöttö! Ja herranen, mikä pitää maaleja. Herranen aika, mitä maaleja Hermes tekee tällä hetkellä. Aivan loistavaa syöttö Laaksolta sinne Koskenkorvalle, joka nousee tyhjään tilaan, painaa Rannalilla etu yläkuuta, ei ole tuota kainalosta, mistä nyt painaakaan, mutta olipa hieno hyökkäys päälle peli. Aluksi päätypelillä kiekko kohti Laaksoa, Laakso syöttää taka-alueelle, Koskenkorva kiekko maaleen. Oppas nyt, täällähän on melkoinen karnevaali menossa. Korvalta se parvelu torjuu kiekkoa sitten kulmaukseen. Ja Leo Ring sitten vasta hyökkäykseen. Siitä ei hirvittävän laadukasta hyökkäystä tulee ennen kuin nyt sitten Ring pääsee huippupaikalle ja noin Ring syöttää. Ja kiekko on ensimmäistä kertaa Hermes maalissa, kun Robert Van Gerteenään laukkoon ranteella kovaa takaa ylä kulmaan. Ja näin on ensimmäistä kertaa myös Visa Verenpää yritetty tässä ottelussa. Ottelun lukemiksi 2-1. Siinä Hermeksen ihan selkeä virhe oman pään pelin avaamisessa, kiekon menetys. Ja siitä sitten Ringin jättö Van Gertenille, joka laukoo kiekon takakulmaan. Ottelu kaventuu näin ollen maalin peliksi. Se oli hyvä laadukas laukaus takayläkulmaan. Sinne maalin eteen Veraninelli. Hakee siinä pakkia Kallioiselta, näätti pikku peli viivassa, hän saa kiekkoa sinne kohti Hermes maalia, mutta Yliniemi lopulta onnistuu kiekon keskeylle purkamaan. Vähän samantyyppinen kuin tuo ensimmäisen erän avaus. IPK tulee ihan hirmuisella teholla ja se on aivan fantastinen maali, kun suorasta hyökkäyksestä klap, klap, klap ja lopulta Jussi Timonen laukkoo 10. maalinsa. Hermes nuottaa sen loistavaa kääntöä, Soijärven syöttö ja Timonen, pam, kiekko maaliin. Ottelutilanteeksi 2-2 ja kyllähän tässä toisessa erässä on jäällä ollut tasan tarkkaan yksi joukkue ja se tulee Iisalmesta. Siinä Soijärven syöttö ja Timosen viimeistely. Ottelutilanteeksi 2-2. Tämä on parissa musiikin aikaisemmassa pelissä. Hänelle päästöä laukausta käyttämään. Jäähyä ei vielä yhtään tässä ottelussa näin. Tässä on kaksi, onko paras ja kolmanneksi paras ylivoima, jos nyt oikein muistan. Tuokin pitää tietenkin tarkistaa vielä. En valehtele teille. Aula viivassa. Sitten Oseniaks ja Oseniaks! Oi, terve! Ernest Oseniaksin syöttö. Takallakin saa säikähtää siinä, kun toi syöttö tulee. Hän on hyvä, ettei housuissaan pysy, kun saa ton kiekon lapaa ja laittaa putata sen maaliin. Se Emeli Takala tekee uransa helpoimman maalin, kun Ernest Oseniaks on. Ja niin tässä pelissä kuin aikaisemmassakin parissa aikaisemmassa esityt syöttötaitoja. Tämä on todella kaunis maali taas kerran. Ja Emeli Takala, onko se nyt 3 ottelun maaliputkassa? Hänkin on nyt ihan... Se alkoi kaikki siitä, kun se munakupilla ohjassa yhden. Sen jälkeen on joka pelissä per maali tullut.
näitä niin sanottuja playoff-pelaajia myös. En edes yritä päteä, että tietäisin nämä näitä oikein. Mitä? Kiekko on maalissa. Mitä siellä tapahtuu? Voin sanoa suoraan, että mulla ei ole hajokaan, mitä tapahtuu. Yhtäkkiä siellä tuuletetaan. Julius Vesaaja tuulettaa. Tässä on tämmöinen pieni näköistäminen selostuskopissa. Millimetrin kokoinen tanko. Ja ilmeisesti sen takana juuri tapahtui jotain. Yhtäkkiä kiekko on maalissa. Nyt siellä Visa Vedenpääkin katselee tuonne taululle, että mitä ihmettä. Joka tapauksessa peli on 3-3. Ja mulla ei ainakaan pienetä hajuakaan, mitä tapahtui. Oi, tosta se mitä. Se on juuri tuon meidän ilmeisesti tuon pienen tangon, mikä tässä on. Sen takaa toi Vesaajan laukaus lähtee etuyläkulmaan. Ja yllättää kyllä selostajan aivan täysin. Se on upea maali nyt, kun sitä hidastuksena katsoo. Ei ole Oseniaksi paljon maaleja tällä kaudella tehnyt, vaikka hänelläkin niitä paikkoja kyllä on ollut vaikka kuinka paljon. Ring sitten Oseniaksia vastaan. Ja seuraavaksi on Sisu yli. Niemi sitten yksin läpi. Mitä tekee Sisu yli? Oi, minkä maalin tekee Sisu yli Niemi. Siinä meidän jo vähän vauhti loppua kesken, mutta mitä vielä? Vaikka loppuisi vauhti, mutta toi poika osaa laukoo. Laukoo sitten kiekko niin tarkasti yläkulmaan, että tuossa ei olisi yksikään maalevahti todennäköisesti ottanut kiinni. Todella upea osuma. Sisu Yliniemi, takayläkulma ja ottelu lukemin 4-3. Hieno maali sekin. Tänään tehdään Kokkolassa vain hienoja. Siellä on sitten hauskaa katsomassa, ja miksi ei olisi. Liljamo sitten sulun kanssa pomputtelee, ja sitten Liljamo ja Herme saa kuitenkin kiekko hyökkäys päätyy. Sieltä on hyvä kääntökohti Lausniemme, ja hän ei saa kiekkoa kuitenkaan haltuun. Tila menee aika pieneksi. Ahola vaihtaa puolen. Liljamo päätypöö. Yli ohi! Oi! Hyvät naiset ja herrat, Sisu Yliniemi, minkä maalin tekee! Oi, miten tuolla kädellä kävi hänet käytöllä nuorella miehellä, ja miksei kävisi. Siirretty rangaistuksen, no ei nähdä sitä ottelun ensimmäistä jäähyä sitten, kun Sisu Yliniemi on eri mieltä. On todella upea maali, minkä hän tekee. Joo, ja sieltä tulee sitten viestiä Roifriirunilta, vanhalta lehtimieheltä, että isännässä hiihtoloma, niin onpa upeaa, että fanit ovat lähteneet pitkälle matkalle. Tämä on upeaa. Siis Roifriirunhan on pitkäaikainen journalisti, todella hyvä tapainen nuori mies. Aina tervehtii hymyilee ja tekee vielä sitten kaukalossakin duuninsa kunnialla. Ei voi muuta kuin arvostaa. Oho, sitten saadaan Arolalta aika erikoinen maali, kun he lähtevät tätä trapin purkausta tekemään noin 50 kertaa tuolta omasta päästä pitkällä kiekolla. Tällä kertaa Arola painaa sen omalta siniseltä sitten Visa Vedenpään taakse maaliin. Ja kyllä se vähän tuppaa hymyilemättömään, miksei hymyilyttäisi, kun kapteeni iskee siinä kauden 12 osuma tosta noin. Kattoo näköjään, että siellä on tilaa ja painaa kiekon sisään. Ja siinä Seattle Krakenin varaus Visa Vedenpää on sitten yllätetty sitä Hermes-logolta ja mistä se menee? Luukuista, kun se sitten lopulta menee. Olipa erikoinen maali. Orastava prässi ja se osittain toimiikin. Soijärvi rauhoittaa maalin taakse, heittää toiselle puolelle. Ulvila sitten nää maalin taakse. Sammalisto. Matikainen kääntää siihen etutulpalle ja sieltä tulee paikka ja Jerry Sammalisto, jonka täydellistä somedominointia saatiin seurata tuossa muutaman päivän taaksepäin. Niin Jerry Sammalisto iskee sitten tässä ottelossa kuudennen maalin ja kyllä tässä tällä hetkellä katsojia hellitellään. Hienoja maaleja toisessa perään ja se on jo ottelun 10. maali. Ja tällä kertaa somejerry dominoi sitten muuallakin kuin somen puolella. Nyt hän dominoi sitten kaukalus. Ja siinä hätä käskyllä joukkueeseen kokoonpanoon otettu Akseli Ulvilallekin sitten syöttöpisteen. Eli kivo juttu enää. 6-4 taulu.
kovaa miekkailua sitten siellä Hermes alueella. Lopulta IPK kiekkoon, mutta ei pääse oikein tällä hetkellä suoriin hyökeen. No nyt sitten enää pystyy hetkeksi rauhoittamaan. Arolan laukaus ja hieno ohjaus. Austin Ager siitä maalin edestä, todella kaunis ohjaus. Ja lukemat 6-5, ai että tästä saadaan kyllä hieno peli vielä. Austin Ager, 22. maali tällä kaudella, on sama kova jätkä toikin poika. Siinä jenkki lyö sitten ilmasta kauniin ohjauksen Hermes maalin sisään. En tiedä, katsotaanko tuota vielä videolta sitten. Ainakin se tuomariston keskustelee hieman tästä tilanteesta. Kyllä ne sen käy katsomassa. En mä tiedä, ei se mun mielestä ainakaan tuossa nopeassa pelissä näyttänyt välttämättä, mutta no on se aika korkealla se huito. No kun ei tiedä sitä osumakohtaa, eihän tosta niinku tämmösillä.